Toi tulee hieno. Siinä on pikku tavallaan. Shoot him. Kill him. Shoot him, kill him. Yes, doctor. Kill everyone. Sapata! On good bird. Keep it up. Ah, siviili! Ah jaa, mitä häyttiin. Mä tiedän, että sekin on ihan mahdollista. Miten toi tekee ton? No, me ollaan päästy sun päältä. No niin, jee! Vesseli. Näyttää aika fiksulta. Hyvä, kun se pää on just tuolla sun haarojen välissä. No niin, pää perseessä. Mitäs tapahtuu, jos mä menen kyykkiin? No nyt se siirsi päätä. Nyt tässä kautta tulee niinku, nyt on vähän niinku munien kohdalla. No nyt se pää on tuo munissa. Nyt on perseessä. Wow, fuck. Tää näyttää ihan vitun mukalta. Mä sain sen... Kuella, miksi on kyllä kans yks perseen reikä, oli yhtään vittu katanalla tulla hukka. Vaa, vittu saattaa olla vitun pieniä kaikki mun ympärillä. Mä oon ihan vitun huumeessa tai jotain, mä oon nyt saaneen varmaaks. Ihan Oh shit, dude! Nah. Oh yeah, yeah. Ei vittu. Lä mua. Vittu. Kyllä se kiinni saa. No! Come and fight like a man. Mulla on ajastinkin, mikä kännykäs katon ajastimella, että taas tuli sivar. Tai sivil. Hei, mitäs? Mitä vittua? Mä pystyn vaihtamaan nyt tota... Ei, kun pystyn myös. Mä en tiedä. Mitä? Mikä se raja? Mitä? Kenen mä tapoin? Missä se oli? Miks se oli tossa? Se oli sun päällä, eikö sä huomannu? En mä nähnyt sitä. Mä vaan katsoin sille, että toi puukka, et mä niinku pystyn backstappaa ton tosta edes. Okei. Leo se, someone for se, anna tulee. What? En mä tiedä. Mäkin luin sen. Good English. Ai jää edes moni. Oh yeah. Our intelligence has returned to our base.
Miks mun menee kädet aina ihan kylmiiks, kummat tää? Aihan mulla taas hikoilee. Ja kyllä itse mulki välillä heittää kylmäksi kädet. Varsinkin kun pelaa jotain amneesia, niin silloinhan vaan hikoileekin. Joo, what? Oh! Mitä vittua toi oli? Yhdellä jotkut pinkit porransaaren päässä vittu. Tää peli meni oikeesti niinku, tietysti kun tässä oli joskus sellainen tietynlainen niinku... Mikä on art style suomeksi? Elikkä niinku... Varmaan ties mitä mä tarkoitan. Niin. Se on niinku kadonnut tähtiä kokonaan noiden väriä ja muiden mukaan. Joku solttu tulee vittu pinkkien sarvien kanssa pakit päälle ja vittu. Ja tulee pinkit sarvet päässä vastaan. Mä sanot oikein enää ihan näytä siltä Team Fortressit, mitä joskus pelattiin. Niinpä. Toivottavasti aseet ei saa koskaan värillä. En mä tiedä. No tää on nyt jo niin pitun sotkettu tää peli, et ihan hyvin mä vois laittaa aseiden pärjäyksetkin. Kyllähän tästä sellanen kunnon pitkä puuhamaa peli. Hei. Ui. Yeah, thank you. Se ei sitten ollu maitoa, hehe. Hyvä, käy tevet. Jotain muuta. Me. Oh yeah. Fuck you, saatan. Toi vei mun lahjapaketin. Toi vei mun lahjapaketin. Vaan ensin eri ykkösenä. Ja vielä Vinnin kattoretki päällä. Jätkä vaan hoitaa koko tiimin.